Joo, morjesta vaan. Tervetuloa tänne korttitemppuvideon pariin. Tänään mä ajattelin tässä semmoinen tempu, että kun te otatte pakasta, tai valitte tästä pakasta, vaikka tosta kohtaa valittiin sitä kortin, tuon vaikka tosta päältä. Niin jos vaikka sen valitti niin mä tietäisin sen, vaikka mä en itse näe sitä korttia, niin mä tietäisin sen, että mitä se on, kun mä vaan katon tätä pakkaa. Mä en tiedä, jossain 40 sekunnissa. Niin kuin enintään 40 sekunnissa tiedän sen kortin, mikä se on. Ja tää sopii ammattilaisille ja aloittelijoille tää temppu, että on todella helppo ja todella näyttävä temppu. Mutta joo, mennään siihen temppuun nyt tässä. Toivottavasti vaikka tuon tosta. Tän kortin. Näyttää varmaan. Pistän nyt tohon noin. Sen kortin. Niin mä tiedän sen kortin, mikä se on. Joo, pistää vielä toinen tästä. Kierros, katsotaan tää. Ja mitä ihmettä? Uudestaan vielä. Se on Hertta 7. Joo, kyllä. Hertta 7, joo. Ja niin. Nyt mennään tähän tempun. Itse missä mä opetan tämän tempun. Niin mä nyt näytän tän alusta lähtien tän tempun, miten tää valmistellaan tää pakka. Ja näin. Tää pakkaa pitää valmistella tästä tempun aikana. Tää temppua ennen. Eli siis pistätte niin, te laitatte tämän pakan silleen järjestykseen, että pistätte aina saman numeron, saman värisen numeron aina vierekkäin tähän. Vaikka mä en viittis kauheasti tehdä sitä, koska tää pakka on siinä järjestyksessä nyt, niin vaikka punainen 7 ja punainen 7 ja sitten teette silleen siihen järjestykseen, pistätte ihan mitä tahansa numeroita ja kuvakortteja, kun pystytte sitten ihan mitä väriä tahansa. Siis vaikka 2 punaista 7, 2 mustaa 9, vaikka 2 mustaa kuningatarta, ja sitten silleen, että se näyttää mahdollisimman luonnolliselta se pakka. Sitten pistää ne päällekkäin ne pakat. Ja sitten kun ne ottaa se välistä vaikka, nyt näytetään, että ne ottaa vaikka ton kortin, mikä on tossa, ton kortin. Niin siitä kohtaa, mistä se otti sen, niin käännettä pakan ympäri. Näin. Niin sitten kautta tämän ensimmäisen kortin ja tämän viimeisen kortin. Se pitäisi olla siinä välissä, mutta nyt mä en tiedä, että olis mä sanon oikeasta kohta, mutta ihan sama. Niin katsotaan. Me tiedetään, mikä se kortti on, niin siis minkä. Joo, eli näin. Kun tuollahan on musta 8 ja musta S, niin se on tossa välissä. Noitten 2 kortin välissä. Niin se on tossa. Ja sitten tästä aina se vasta toi maa. Otatte. Niin te tiedätte tämän kortin. Toi oli tuolla huonosti varmaan oikeasti selitetty, mutta se oli parhaiten mitä pystyn. Ja aina kun te lopetatte sen tempun, te ette sekoita pakkaa, paitsi jos osaatte false shuffleita tai näitä. Niin te pistätte tämän kortin tänne pakan alle. Pakan alle. Tästä näin tähän. Niin, ja sitten te voitte kaikkia false shuffleja tai false katteja. Niin paljon kuin vaan haluatte. Mutta kumminkaan se pakka ei sekoitu. Noin. Nyt se on vieläkin siinä. Ei, anteeksi, se on vieläkin tuolla. Niin, ja mikään se pakassa ei sekoittunut nyt. Niin. Mutta joo, se oli tämän päivän korttitemppu-video ja mä oon Tiendi ja me nähdään ensi videossa ja se on